Morjesta jätkät. Moi. Moi. Ketäs te ootte? Ihmisiä. Juuso Lukkari tuolta EBK:lta ja asun Lohjalla. Mä oon Arska Sevastiano ja asun Viljelikotkin Kotkassa Mitsolassa. No niin. Hei, teillä on pari peliä takana nytte, niin mitkä fiilikset teillä on pari SM-turnauksen osalta tähän asti? No siis omat henkilökohtaiset tasot ainakin voi sanoa, että on tosi iloinen parivalinnasta, että pelirytmi on samanlainen ja Arska suostuu pelaamaan tuommoista nyyläpeliä, että tehdään varmat pallot ja laitetaan sen jälkeen kaveri valliin, niin se on. Sillä mennään tänään päätyä asti. Eli seuraava kysymykseni olisikin ollut, että mikä teidän taktiikka on, niin oliko se niin, että varmat pallot pussiin ja pallot valliin? No, voisin sanoa näin. Ja samalla pussiin, jos vielä mahdollista. Niin, just näin. No niin, kuulostaa hyvältä. Kuka voittaa tänään? Me. Suomi. No niin, hyvä. Hei, erittäin paljon teille menestystä lopputurnaukseen ja kiitoksia. Kiitos.